Mä oon opiskellut pragmaattista psykologiaa. Se on Access Consciousnessin yksi semmoinen pieni osa isosta kokonaisuudesta ja joka todellakin lähestyi siihen samaan asiaan hyvinkin käytännönläheisesti. Eli kysymys on joko jotakin toimi sinulle tai ei. Ja siinä on juuri se, että minkälaisia kysymyksiä sä voit kysyä, minkälaisia työkaluja sä voisit käyttää, että sä saisit kaiken sen elämän, missä sä olet, toimimaan sinulle paremmin. Ja mitä sä voisit tehdä, jos sä huomaat, että kaikki ihan ei toimi sellaisella tavalla kuin mä alun perin luulin. Ja muutamia kysymyksiä. Osa teistä tietää niitä. Ja kuitenkin aina on hyvä kerrata, sillä mullekin tulee semmoisia kysymyksiä tai työkaluja, että voi että se on todella hyvä työkalu, että miten en ole käyttänyt sitä niin paljon kuin olisi voinut käyttää. Että aina kun jotakin on, jos oot jossakin jumissa, omissa tekemisissä, omissa ajatuksissa, voit aina kysyä, mikä muu on mahdollista. Et kysyt ja annat sen oivalluksen tulla. Eli me tässä emme koskaan etsi vastauksia. Vastauksen etsiminen yleensä liittyy siihen, että sun pitää aina arvioida, onko se vastaus oikea tai väärä, mikä vieläkin nostaa sitä kynnystä sen löytämiselle. Eli kysyt, mikä muu on mahdollista, ja sitten annat vaan niiden ideoiden tulla, oivallusten tulla. Ja useasti juuri ne ensimmäiset oivallukset ovat ne, jotka toimivat, niin se on se, mistä sä voisit alkaa toimia siitä ensimmäisestä oivalluksesta. Yleensä ne oivallukset tai vastaukset oikeastaan, jotka tulee sen jälkeen, ne on sitten jo sun aivojen, sun mielen tulosta. Ja meillä on aika paljon uskomuksia, alitajuisia, rajoittuneita uskomuksia, niin meidän mieli myöskin toimi ainoastaan niiden uskomusten sisäpuolella. Että jos sulla on tietynlainen uskomus, että sä et pysty johonkin tai sä oot jossakin huono, niin sä et voi mitenkään valita jotakin, joka olisi enemmän kuin tämä, mitä sä luulet. Ja sen vuoksi juuri myöskin ne oivallukset, että se ensimmäinen oivallus on juuri sitten se, mikä antaa mahdollisuuden jollekin paremmalle. Eli kysymys oli, että mikä muu on mahdollista, mitä sä voisit kysyä silloin. Ja kannattaa sitten käyttää sitä oivallusta ja aloittaa se tekeminen, se toiminta sen oivalluksen pohjalta. Eikä mennä heti kritiikin, voi en mä pysty ja onko se järkevä ja mitä jos se oikeastaan ei toimi. Useasti lapset osaa leikkiä. Lapset osaa useasti oppia niin, että he eivät heti mene siihen kritiikkiin. Okei, tietystä luokasta ylöspäin tulee jo sitä itsekritiikkiä aika vahvasti mukaan, mutta kuitenkin, että tiettyyn ikä saakka se oppiminen ja leikki on niin kivasti keskenään yhdistetty.
Ja jos lapsi alkaa tekemään jotakin, okei, ehkä siitä ei tullut parasta, ehkä se meni täysin pieleen, niin ei siinä ole yhtään mitään. Otetaan joko uusi paperi ja aletaan siihen piirtämään tai tehdään jotakin muuta. Eli siellä ei ole enää sitä kritiikkiä ja tietynlaista vähän niin kuin itsekuria, että en mä nyt tota voi tehdä. Mitä jos tekin voisitte lisätä enemmän sitä leikkisyyttä myöskin semmoisiin juttuihin, jotka ovat vakavia aikuisten juttuja. Ja jos siinä tulee jonkinlainen uivallus kysymyksen, että mikä muu on mahdollista, niin mutta myöskin se leikki siihen mukaan.